Tämä on Hard Talk-ohjelma. Olen Jari Välillä ja kanssani tänään on keskustelemassa pastori Heimo Enbuska. Tervetuloa sinullekin. Kiitos, kiitos. Tänään keskustelemme tohtori profetta David Oburista. Ja tota, Afrikka on tulvillaan erilaisia saarnamiehiä, ja, jotka rikastuvat kysealaisilla sanomillaan. Ja kietovat myöskin pauloinsa tuhansia ihmisiä. Suuri osa heistä on suomalaisille tuntemattomia, mutta viime vuosien aikana on muutama ihminen noussut esille selkeästi Afrikastakin päin. Yksi heistä on tämä tohtori Ovul. hän on vieraillut Suomessakin useita kertoja ja hänen sanomansa voidaan kuulla myöskin kristillistä TV-kanavalta. Hän vieraili Suomessa, niin kuitenkin joidenkin ihmisten osalta niin hänen sanomansa herätti huomiota ja hämmennystäkin miten itse näet, että olet tutustunut häneen, niin miten näet itse hänen, hänen tämmöisen saaramisensa ja sanomansa vaikuttamaan kristittyihin? Kun hän ensimmäisen kerran vieraili täällä Suomessa, niin sehän jäi aika vaatimattomaksi se. sen tähden, että odotukset ehkä oli hieman korkeammalla, kun sanotaan, että hän on kaikista väkevin suurin ja, ja, ja mitä kaikkea hän onkaan hmm. niin kuin profeettana. Ja hän on hän on niin kuin se viimeinen Herran ääni, joka keskustelee Jumalan kanssa niin kuin melkeinpä päivittäin ja saa sieltä sitten sanomia. Mä, mä niin kuin, niin siinä mielessä voidaan ajatella, että että näin väkevän profeetan vaikutus oli aika marginaalinen täällä Suomen oloissa niissä ensimmäisillä vierailuilla. Mutta sen jälkeen sitten sähköposti alkoi tulvia viestejä siitä, että Suomen pitäisi tehdä parannusta ja kaikkien pitäisi tehdä parannusta ja, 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 ja nöyrtyä tämän väkevän profeetan edessä. Ja pikkuhiljaa alkoi muodostua sellainen käsitys, että kyseessä ei ole niinkään, että pitäisi Jumalan edessä nöyrytyä, vaan pitäisi, enemmänkin oli siitä, että pitäisi tunnustaa tämän kaikki kaikkien aikojen väkevimmän profeetan auktoriteetti ja kumartua vähän niin kuin häneenpäin mm. ja alkaa kuunnella häntä. Että ilman häntä ei voi oikeastaan tietää, mitä Jumala tahtoo. Ja, ja tämä on se ihan se selkeä mesitsi, mutta aika marginaalinenhan se vaikutus on ollut, kunnes sitten sattuu sanomaan jonkun poikkiteloisen sanan ja sitten sieltä alkaa tulemaan tulisia hiiliä ja, ja, hmm. ja aika henkilökohtaisiakin viestejä siitä, että tuota, tähän Herran voideltuun ei saisi lainkaan koskea ja, ja tuota. Kun puhutaan, että meidän tulisi olla evankeliumin asialla, hmm. niin yhtäkkiä huomaa sen, että hei, mistähän tässä on kysymys. Nämä reaktiot on ihan toisenlaisia kuin mitä yleensä Herran palvelijoilta odottaisi. Kyllähän ne kokouksissa on myös väitetty, että tapahtuu paljon ihmeitä, saada paranee ja myös tämmöisiä sääilmiöitä ilmestyy kokouksiin. Hmm. Mitä niistä voisit sanoa? Sikäli kun keskustelin afrikkalaisten ihmisten kanssa ja kenialaisten pastoreiden kanssa ja he, jotka on kaiken tämän keskellä, joutuvat laumaansa ja seurakuntia paimentamaan ja, ja ihmisiä, ihmisiä hoitamaan, niin heidän, heidän hymynsä oli aika paljon puhuva, koska he kyllä totta totisesti ovat nähneet tämän, kuinka profeetta Ovur tulee, tulee nakuruun ja kalleimpaan hotelliin ja, ja, hänen opetuslapsensa ja siellä asuvat naiset lakasevat kadun valmiiksi hänen edessään ja punainen matto levitetään ennen kuin hänen valkoinen auto saattuensa ajaa siihen hotellin eteen, niin, niin, niin tuota, heidän, nämä, nämä paikalliset pastorit ja evankeliumin työntekijät niin heidän, heidän niin kuin reaktionsa on semmoinen niin vähän, että että, että kun kysyin häneltä, niin he vaan puistelivat päätään mm. tälle. Se on heille semmoinen surullinen ilmiö. Mitä tulee näihin väitettyihin, näihin sääilmiöihin, niin sehän on tunnettua, että monet, monet ihmiset, jotka ovat lähteneet mukaan tämän profeetan suureen liikkeeseen, mm. ovat luopuneet koulutuksesta, ammatista, työpaikoista, jotkut jopa perheistään, puolisoistaan, lapsistaan. Ollakseen tämän lopun ajan suurimman profeetan palveluksessa on valtava määrä ihmisiä, jotka ovat pettyneet, kun he ovat itse joutuneet osallistumaan siihen videoiden ja kuvien manipulointiin. Ja kun he itse sitten kertovat, että, että okei, Siinä ja siinä tapahtumassa piti olla joku suuri pilvi tai pyörre tai savupatsas tai, tai, pilvenpatsas. Ja sano, että todellisuudessa siellä ei ollut mitään, mutta kuvissa jälkikäteen ne sitten niin kuin on siellä näkyvissä. Ja yksinkertaisinkin vähänkin tämmöisiin kuvaamaan manipulaation vähäkään sitä tunteva näkee, että nämä on fotosopattu ja nämä ja jälkeenpäin lisätty nämä ihmeelliset ilmiöt. Ja, ja, tuota, ja mutta jostakin syystä ne tuntuu, että ne myy ja ne menee läpi kansaan ja, hmm. ja se on niin kun, sitten niin kun sellaista dokumentaatiota. Että Semmoista arviointikykyä ihmisille ei välttämättä niin ole. Sepä, se, se siinä ja sitten myöskin se, että kun tämä suuri profeetta oli Helsingissä puhumassa, niin jälkeenpäin jossakin valokuvassa nähdään, että Herra kirkasti palvelijansa täällä Helsingissä ja tapahtui jotakin ihmeellistä. Valkoisiin vaatteisiin pukeutuneen ihmisen ympärillä näkyy selkeästi Herran kirkkaus ja niin poispäin, mikä on varsin helppo toteuttaa, kun valokuvaa otetaan ja se ylivalottuu, niin nämä kaikki asiat, niin ne on, ne on... toisaalta ne meitä hymyilyttää, mutta aina on ihmisiä, jotka, jotka, jotka tuota, pitävät niitä aivan valtavina ihmeinä. Mikä on hänen sanomansa maailmalle? Itse asiassa tätä pohdin niiden kenialaisten pastoreiden kanssa joku aika sitten keskusteli ja heiltä, että, että, mikä se oikein se mesitsi on. Kun kovasti tuntuu, että pitää parannusta puhua ja parannuksesta puhutaan ja niin edelleen, niin tosiasiassa nämä kenialaiset pastorit siellä, jotka peltikirkoissa johtaa köyhiä seurakuntia, jotka evankelioivat omaa kansansa, niin he huokasivat ja sanovat, että se heitäkin ihmetyttää, kun tämä suuri profeetta tuli Amerikasta takaisin Afrikkaan ja tuli Keniaan. Ja sieltä Amerikan yltäkylläisyyden kulutushysterian keskeltä tulee sinne köyhistä köyhimpien keskelle ja alkaa vaatia, että näiden tulee tehdä parannus maailmallisesta elämäntavastaan ja tämmöisestä ylenpalttisesta elämästä, jota he eivät voi edes unelmoida hmm. ja he kysyivät minulta että mitä mieltä minä olen siitä että eikö, eikö tämän profeetan olisi pitänyt puhua enemmänkin siellä Amerikassa jossa jossa on tätä yltäkylläisyyttä mutta että tulla vaatimaan sitä sinne sinne Keniaan se oli vähän niin kuin nurinkurinen se hmm. heidän mielestään se mesitsi että se, se ja sitten toinen asia mikä oli niin mistä seurakunnat olivat sitten huolissaan oli se, että tämä profeetta leimaa kaiken seurakunnallisen evankelioimistyön, kun he pyytävät, että seurakuntalaiset osallistuisivat siihen naapurislummissa olevan pyhäkoulun tukemiseen ja lähdettä sinne auttamaan niitä köyhiä ihmisiä, niin tämä profetta Oor opettaa, että kun kolehtia kerätään, niin se on suurta ahneutta. Että se varat menee tälle, näille pastoreille ja pastorit ovat ahneita ja niin poispäin. Mm. Nämä pastorit olivat siitä huolissaan, että kaikki evankeliumistyö, mitä nämä pienet tavalliset seurakunnat haluavat tehdä, ruokkia nälkäsiä, pitää pyhäkouluja, julistaa evankeliumia. Kaikki se leimataan ahneudeksi. Ja ihmiset ajattelevat, että jes, tämä on niinku tämmöinen totuuden torvi. Ja menettävät luottamuksen seurakuntiinsa, kotiseurakuntiinsa ja antavat varansa tälle miljonäärille, joka kun hän tulee Nairobiin, vaateostoksille, niin katu on tukossa, kun siellä on niin suuret autosaattueet, henkivartijat ja mennään kalleimpiin vaatetusliikkeisiin, mitä vaan Nairobista löytyy ja, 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 ja tuota, tällä tavalla. Ja, ja tästä nämä paikalliset työntekijät olivat huolissaan ja kyllä minäkin olin sitten, kun Suomessa katselin näitä ilmiöitä ja näitä, näitä asioita, niin ajattelin, että nämä tavalliset pyhäkoulun opettajat, ne evankelistat, joiden rukousaiheena on, että he sais mopon tai polkupyörän, että pääsisivät julistamaan evankeliumia niille alueille, joille Jumala heitä kutsuu. Näillä ei ole televisioaikaa, eikä he esiinny satelliittikanavilla, eivätkä eikä heillä ole tämmöistä organisaatiota. Ja jollakin tavalla mulle tuli suomalaisena pastorina niin kuin sellainen, että näille evankelistoille me ollaan velassa. No. Että me heitä rohkaistaan ja heitä tuetaan, eikä juosta näiden ihmemiesten perässä, joiden toiminta on varsin kyseenalaista. Kyllä. Tässä on jo tullut esille, mutta Jeesus sanoi, että hedelmistään puu tunnetaan. Niin miten näet tämän ovurin tuottavan hedelmän maailmalla? Niin olet jo vähän maininnut siitä. Nimenomaan tämä pettyneet ihmiset. Nyt Keniassa, jos avaatte sanomalehtiä, niin näette siellä hänen piispojensa kanssa. Siellä on käde, käräjöidään, käydään oikeutta. Siellä on suoranaista ihmisten hyväksikäyttöä ja, ja, ja oikeudenkäyntejä, joissa, joissa ihmiset kokevat tulleensa todella petetyiksi ja hyväksi käytetyiksi ihan fyysisellä tasolla. Ne on surullista luettavaa. Mutta se, että varsinkin kun sitten tässä on tämä, että koko maailman pitää tehdä parannus ja sitten siellä kulisseissa tapahtuu asioita, jotka eivät kestä vähäisintäkään tarkastelua, niin hedelmä on todella karua. Ja minusta niin kun olisi äärimmäisen tärkeää, että me ymmärtäisimme sen, että, että ne kansanjoukot, jotka hurmaantuvat milloin minkinlaisen opettajan perässä juoksemaan. Se kansan paljous ei ole se hedelmä, vaan se, mitä siellä jäljessä on ja mitä siitä seuraa, se on se hedelmä. Ja ei se, että ihmiset täyttää, stadionit täyttyvät ja, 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 ja tuota on suuria koko... Ei se ole hedelmä, vaan se, mitä ihmisten elämässä oikeasti tapahtuu, mm. siinä on se, se hedelmä. Kyllä. Mä istuin Mombasassa, Mombasan uudelta rautatieasemalta meidät kuljetti hotelliin joku aika sitten tai pari vuotta sitten eräs nuori mies. Ja hän sanoi, että hän kuuli, että meidän seurueessa oli kristillinen lähetystyöntekijä mukana, niin hän alkoi kertomaan, että hänkin on kristitty. Hän on ollut mukana, hän on itse asiassa ollut tulkkina tällaisille opettajille ja tämmöisille julistajille. Hän tunsi myö myös tämän suuren, viimeisen suuren profeetan ja, ja, ja sanoi, että on ollut niissä mukana. Mutta sitten hän sanoi, että kun hän näki sen, minkälaista manipulointia tämä on. Ja niin hän hieman ujosti kysyi meiltä, että oletteko te helluntalaisia. Ja, ja me sanoimme, että kyllä me ollaan, mutta kerro vaan. Hän sanoi, että viime aikoina mä olen hakeutunut semmoiseen seurakuntaan, jossa Jumalan sana on keskiössä, ei se, että tapahtuuko jotakin tai pitäisikö tapahtua jotakin ja, ja se ihmeitten odotus. sanoi, että hän on niin väsynyt siihen, koska hän oli siellä tulkkaamassa näitä puhuja. Hän että hän oli pakko kieltäytyä, hän ei enää jaksanut sitä. Mutta hän, sitten hän sanoi, että on niin hyvä, kun on olemassa sielläkin Mombasassa seurakunta, jossa pääpaino on siinä, että mitä raamattu sanoo, mitä raamattu opettaa Jumalasta. Ja, ja, ja tuota, se oli erittäin raikas kokemus. Hän oli iloinen, vapaa, kristitty, tasapainoinen nuori mies, joka vapaa-aikana ajaa taksia siellä Mombasassa. Kyllä. Miten neuvosit suomalaiset seurakuntaa ja kristittyä suhtautumaan tähän sanomaan ja mihin palvelut tehtävään? Tähän nimenomaiseen profeettaan, niin mä, mä, oikeastaan sanoisin näin, että meidän ei pitäisi menettää rohkeuttamme sitä selkeää tietoisuutta, että, että Jumala ei toimi näin. Raamattu ei missään Yhteydessä kerro, että jollekin ihmiselle annetaan valta lausua tuomioita milloin kenenkin ylitse. Mä tiedän, että kun sinä istut siinä ja minä tässä, niin saattaa olla, että vähän ajan kuluttua mekin ollaan nettipalstoilla ja meidän yli lausutaan jonkunlainen tuomio tämän profeetan ja hänen seuraajiensa toimesta. Ja se on niin kuin surullista ajatella, että, että, jopa Jeesus, Jumalan poika, hän kysyy lähimmiltä opetuslapsilta, tahdotteko tekin mennä pois? Koskaan Jeesus ei huutanut kirouksia niiden perään, jotka lähtivät hänen seurastaan. Pietari, joka tuli kieltämään Jeesuksen ja Jeesus tiesi sen, että Pietari minä tiedän, mitä tapahtuu. Sinäkin tulet kieltämään minut. Huomaa, ei minkäänlaisia kirouksia, uhkauksia. Vaan mitä Jeesus sanoo? Pietari, minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukea tyhji. Hmm. Miten joku, joka väittää olevansa tämän Jeesuksen palvelija, Jeesuksen, joka sanoo, että te kaikki tulette loukkaantumaan minuun, yksikään teistä, kaikki te jätätte minut. Pettyneenä. Ei minkäänlaista kirousta, vaan hän rukoilee omiensa puolesta. Ja sitten joku, joka sanoo, että hän on tämän Jeesuksen palvelija, ja kuulee, että joku arvostelee tai sanoo eriävän mielipiteen hänen profetioistaan, niin mitä seuraa? Tuomioita, uhkauksia ja tulta verta ja savupatsaita. Tämä on niin erilaista kuin se, mitä Kristus ja hänen evankeliuminsa on. Ja Suomen seurakunnille mä sanoisin, että säilyttäisimme semmoisen terveen harkinnan. Esimerkiksi mä ajattelen omaa herätysliikettäni helluntalaisia. Me ollaan oltu sata vuotta Suomessa helluntaiherätys. Minusta meidän olisi ihan... Tärkeät, että me alettaisiin pikkuhiljaa kasvaa aikuisuuteen niin, että kaikenlaiset opintuulet ei meitä heiluttelisi. Ja sitten kun joku kysyy, että hei, mitä mieltä sä oot, niin me sanot, että ei me uskalleta sanoa mitään. Että katsotaan nyt ja annetaan nyt kaikkien kukkien kukkia tai annetaan vaan olla. Mä toivoisin, että me otettaisiin vastuuta seistas selkeästi sillä, siinä, että hei, että kaikki ei ole kultaa, mikä kiiltää. Ja me uskalletaan sanoakin siitä. Meidän ei tarvitse tuomita ketään, no. siihen meillä ei ole valtaa. Mm. Mutta kyllä meillä on lupa rauhoittaa ahdistuneet ihmiset ja sanoa, että kuule, rauha, älä, älä pelkää. Kyllä. Mitä mitä siitä, kun jotkut tuskovat puu, että kaikki tämmöinen kritiikki tai tämmöinen kannanotto on ikään kuin epäuskoa. Ja he vetovat monesti siihen Jeesuksen käyntiin omassa kotikaupungissa, että hän sanoi siellä Markusin evankeliumissa, kun hän meni sinne, niin heidän epäuskonsa tähden hän ei voinut tehdä montakaan ihmettä muuta kuin panemalla kätensä sairasten päälle. Ja sanotaan, että hänen, heidän epäuskonsa tähden hän ei voinut ihmeitä. Niin monet tällaisen, että että ikään kuin epäusko ja sen tarvepohjainen arviointi niin olisi sama, mutta ne ovat aivan eri asioita. Eli se, että miten me näemme tuloksia tai mitä me näemme ihmisen elämän hedelmää ja se, että epäilemmekö me Jeesusta vai epäilemmekö me ihmistä, niin mitä sanoisit tällaiseen kommenttiin? No mä niin kuin näkisin sen, että, että meidän ympärillä tänä aikana on niin paljon epätietoisuutta. Ja jos se mitä Jeesuksen niin toiminnassa sanotaan, että just tuo kohta, jossa sanotaan, että, että, että ihmisten epäusko tähän, hän ei voinut tehdä ihmeitä tai, tai, tai niin suuria tekoja. Mä olen kuullut sen lukemattomat kerrat, että, että väitetään, että Suomessa ei tapahdu ihmeitä sen takia, että me ollaan niin kovia arvostelemaan. Toisaalta mä oon nähnyt myöskin. Afrikassa sitä ja näiden ihmisten elämässä seurakuntien keskellä. Sen, että, että tuota, kun siellä sanotaan, että siellä tapahtuu ihmeitä ja siellä tapahtuu. Kun mä keskustelen siellä paikallisten pastoreiden kanssa ja kysyn, että hei, missä se kaikki on, missä se on, missä ne, ne valtavat asiat on, niin ei sekään ole, ei se. Ei se ei, ei, heilläkään ole. Kyllä heillä on aivan samat taistelut, samat rukoukset, on sairautta, on, on menetyksiä ja, ja, kaikkea, kaikkea tämän kaltaista, mikä kuuluu normaaliin, mikä kuuluu niin kuin normaaliin elämään. Ja oikeastaan mä haluaisin sanoa tuosta ajatuksesta, kun mun mielestä on epäraamatullista. Raamattu ei tue sitä opetusta, että Esimerkiksi alkuseurakunnassa. Niin kun jo, jo, olen monta kertaa kuullut sanottua, että meidän tulisi palata apostoliseen aikaan, jolloin kaikki herätti kuolleita ja ihmeet oli joka päivä hmm. Kun mä taas näen siellä esimerkiksi Dorkas niminen nainen oli kuollut. Hmm. Apostolin teot kertoo. Seurakunta valmisteli itkien hautajaisia. Ei, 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 ei kukaan tahansa herättänyt häntä kuolleista. Mitä ne tekivät? He surivat ja kertovat, kun Pietari tulee, että tällainen suuremmoinen kristitty nainen on kuollut. Jumala lähetti Pietarin ja tapahtui valtava ihme. Mä olen miettinyt sitä, että hei, Raamattu sanoo, apostolien kätten kautta tapahtui suuria ihmeitä. Mutta me ollaan käännetty tämä opetus semmoiseksi vaatimukseksi, jossa sanotaan, että nämä ihmeet oli keskiössä ja niitä tapahtui joka päivä ja, ja, niin, niin, ja ne oli niin kuin joka päivästä elämää. Mä luulen, että raamatussa kerrotaan nämä ihmeet sen takia juuri, että ne oli ihmeitä. Ne oli ihmeitä, jotka kaikki huomasivat, että ei ne ollut jokapäiväisiä asioita. Vaan ne oli niin suuria poikkeuksia, ne oli niin suuria ihmeitä, että ne kirjoitettiin niin että me vielä tänä päivänä voidaan lukea näistä ihmeistä. Ja näitä ihmeitä, mä tiedän, Jumala tekee meidän keskellämme. Ja Jumala, ne on aina ihmeitä, kun Jumala ihmeen tekee. Ja me tiedetään, että ne on jumalallisia väliintuloja. Ja näitä ihmeitä me ollaan koettu ja koetaan seurakunnan keskellä ihan, se olen, sitä olen niin kuin vakuuttunut. Olen kuitenkin niin monta kymmentä vuotta ollut seurakunnan pastorina. Enemmän toivoisin, että Juma, ihmiset saisivat kokea Jumalan voimaa, terveyttä, parantumisia ja niin poispäin. Niitä me tarvitaan. Mutta samalla myöskin tiedän sen, että, että paljon on myöskin koettu rukousvastauksia ja Jumalan apua. Mutta se, että... että kun sanotaan, että meidän keskellä ei näitä ihmeitä tapahdu, koska me, me suhtaudutaan niihin sillä tavalla, että me koetellaan tai me arvioidaan, mistä on kysymys. Aivan samalla tavalla siellä Afrikassa kristityt arvioivat näitä asioita. Pastorit pohtivat yhdessä, mikä on tervettä, mikä, mikä on, mitä seurakunta tarvitsee ja mikä taas on harhaanjohtavaa. Ja tuota, kyllä aivan samassa veneessä me ollaan. Se on juuri näin, että pitää olla kuitenkin Kristus se, mihin aina Ja että ei ihmeet niin kuin mene ohi hänestä, vaan Jumala luo ihmeitä tänä päivänäkin, mutta Kristus on se, mihin meidän pitäisi keskittyä. Kyllä Eräs. ja, kyllä ja sitten, sitten, myöskin se, että, että tuota, tässä kyseisessä tapauksessa tämän profeetan kohdalla mä, mä huomaan, että kaikki ne ihmeet, mitkä, mitä siinä kerrotaan, niin jos seuraa hänen niitä julkaisujaan ja hänen opetuslastensa kertomuksia, niin kaikki ne kuvamanipulaatiot, manipula kaikki ne <laughs> muunnellut videot ja, ja profeetiat, mihinkä ne tähtää? Ne tähtää siihen, että ne todistaa siitä, mitä hän on kun taas pyhä henki kirkastaa Kristuksen, eikä jotakin profeettaa tai suurta opettajaa. Kyllä. Kiitos Heimo Enposko tästä keskustelusta ja haastelusta. Kiitoksia. Seurakunnan ja kristittynä meidän tulee valvoa omaa hengellistä tilamme, ja me voimme kääntyä Jumalan puoleen tänäkin päivänä rukoillen ja noudattaa raamatun sana omassa elämässä. Yksi raamatun kehotus on meille aina jokapäiväisesti tärkeä ja se on sama, että koetelkaa kaikkia, pitäkää se mikä hyvää on.